Okei, murrotaas kaikille, elikkä SMK täällä, jatketaan Phoenix Wright Ace Attorneyta eteenpäin. Todella pitkästä aikaa, mä unohdin kokonaan, että mulla on tää läpipelu käynnissä ihan oikeesti. Niin, valitan nyt siitäkin asiasta, mutta jatketaan vaan ihmeessä eteenpäin tätä, eikä mietitä menneitä. Mutta edellisessä jaksossa tosiaan tutkittiin näitä kansioita, ja tutkittiin tää osasto, jossa saatiin selville, että koko W-osasto oli poissa, joka tarkoittaa sitä, että Whitein osasto on poissa. Varmasti tiedätte, mitä tarkoitan tuolla, koska me tavattiin edellisessä jaksossa herra White, herra Red White siis. Tarkistetaan nämä muut kansiot ennen kuin jatketaan eteenpäin vielä ihan varmuuden varalta. J-S ei tule mitään erityistä mieleen, mutta minun koirani riehuu taustalla. Hyvä, se lopetti. Okei, niin Skim. Varmaan tarkoittaa jotain selailla. Selaillaan kansioita, joo. Huokaus. Ei taida löytyä yhtään mitään. S:n kohdalla suicide, itsemurha. No, mä luulin, että nää oli nimikansioita. Mutta tää on näköjään ihan vaan jostain murhiin liittyvistä asioista. There's politicians, mitä toi nyt sanotaankaan? Politicians. Niin se meni oikein. Policeman. Kuulostaa vähän tutulta. Jopa Phoenix tajusi sen. Siellä on kirjoitus kaikilla näistä. White. Ja se on Mian kirjoittamaa. Eli Mia luuli, että hän oli liittynyt näihin itsemurhatapauksiin. Ja kuten me kuultiin Mr. Grossbergista, että tällä Red Whiteilla on tällainen rautanen ote näistä esimerkiksi poliitikoista ja poliiseista, niin sillä tavalla tämä kiristi heitä, joten se voi hyvinkin liittyä siihen, että ne teki itsaria sen takia, kun ne oli niin kovassa kiristyksessä. Mutta se on vain oletus. Katsotaan tätä newspaper clippingiä ennen kuin tutkitaan A-I-kansio osastot. Elikäs newspaper clipping. Joku poliitikko on tehnyt itsemurhan tässä. No, se voi hyvinkin kertoa siis siitä, että herra White on pitänyt näppinsä siinä asiassa myöskin. Blä blä blä, katsotaan vielä. Ja mitä kansiota A-I. Meidän jopa olla vaikeuksia sanoo A. Tiedä. Let's see if there's an A in the record. Tuliskohan mieleen joku Misty Fay? Sitä mä en osannut odottaakaan. Mutta siis Mian ja Maajan äitihan se tietty on, joka häipyi vuorille kauan sitten. Myöskin herra Whitein takia itse asiassa. Luetaan ihmeessä, mitä tässä lukee Misty Faystä. Olen tahrannut Fayn suvun nimen. Jättäen nämä sanat, minun äitini katosi. Eli siis Mia on näköjään kirjoittanut tän. Ellei Misty Fay sitten puhuisi äidistään. No ei tietenkään. Olin päättäväinen löytää heidät, jotka tahrasivat äitini nimen. Ja pistivät hänet syyttämään itseään tällä tavalla. Käyttäen ESP:tä, joka on minun sukuni veressä. Minä pystyy kommunikoimaan kuolleiden kanssa. Elikkä siis mä en vieläkään ole ihan varma, mikä se ESP on, mutta se liittyy jotenkin siihen, että kun nämä on medioita, nämä Fayn sukulaiset, niin jotenkin se liittyy siihen. Mä en ole ihan täysin varma. Mutta kun puhuu kuolleiden kanssa, niin kaksi nimeä tuli esiin. Kahden miehen nimet. Yksi oli Marvin Grossberg. Sanoinko mä tämän jakson aiemmassa kohdassa Martin Grossberg? Toivottavasti en, koska silloin mä kuulostin idiotilta. Mutta Marvin Grossberg. Ja sitten Parasiitti. Tunnetaan nimellä myös. Ei sittenkään. No, mutta se on aika selvää, että se on Red White. Mutta se osa puuttui siitä, joka tarkoittaa hyvinkin sitä, että Red White on voinut tulla tänne ja ottaa kaikki kansiot pois, jossa oli tietoja hänestä.
Se olisi ainakin looginen selitys sille, miksi hän tappoi Mian, koska Mia yritti päästä hänen jäljilleen. Mia tunsi Grossbergin, kyllä, hyvin vanhoja uutisia. Nyt voitaisiin siirtyä eteenpäin. Mä en oikeastaan ihan varma, että mihin seuraavaksi kannattaa mennä. Mutta Blue Corpiin mä en halua ihan heti vielä mennä. Sen takia, koska se viheliäs parasiitti, eli Red White on siellä. Eikä huvittaisi puhua hänen kanssaan. Miss May, eli siis April May, on kyselyssä. Eli me ei voida kysyä häneltä nyt mitään, vaan sen tehtävän hoitaa poliisit. Mennään sitten tonne Gatewater Hotelliin. Porttivesihotelli. Periaatteessa aika tyhmä nimi. Bellboy ei ole täällä, aika harmi, mutta näyttäisi siltä, että joku on kuitenkin suihkussa, kun sieltä tulee ääntä. La-di-da, money making, I got the money making. Ajaa, eli Bellboy näköjään on sitten siellä suihkussa miettien hänen bisneksiään ja uutta nimeä tälle hotellille. Periaatteessa mä kannatan sitä ideaa, että hän pistäisi uuden nimen tälle hotellille, mutta Murder Manor, kuten hän ehdotti tuossa pari jaksoa sitten, niin ei ehkä ole se paras nimi kuitenkaan. No eiköhän hänellä synny jotain järkeviä ideoita. Mennään tänne Grossberg-lakitoimistoihin. Ja puhutaan Grossbergille. Sen jälkeen, kun me ollaan näytetty Newspaper Clipping. Tajusin sen juuri ajoissa. Löysin tämän Mian kansiosta. Joten oli tutkinut Red Whitea, ihan kuten odotin. No, jos haluat haastaa hänet, näytä tämä oikeudenkäynnissä. Ei ole paha idea ihan se. Ei olekaan. Mutta me tarvitaan paljon enemmän kuin pelkä yksi newspaper clippingi. Ja me ei voida varmaan, joo. Katoin, että jos tänne olisi tullut uusi vaihtoehto tai jotain. Mutta ei tullut odotetusti ja siirrytään ainoaan paikkaan, mihin on loogista mennä. Eli valitettavasti me joudutaan taas puhumaan ton Red Whitein kanssa. Joo, hitto. Sentään kun mies oli paikalla. Etkös olekin sinnikäs? Anteeksi, mutta on jotain, minkä halusin kysyä sinulta. Herra lakimies. Minä vihaan toistaa itseäni. Mutta näyttää siltä, kun viesti olisi mennyt perille vielä. Älä häiritse minua. Jos yrität koetella kärsivällisyyttäni, näyttää siltä, kun hyvin ikävä onnettomuus sattuisi sinulle. Ei kyllä kuulostanut kovin järkevältä, kun mä käänsin sen, mutta menikö nyt viesti perille? Ei tietenkään mennyt. Koska nämä vaihtoehdot on taas epäruksitettuna. Tai ainakin mun mielestä nämä vaihtoehdot oli viimeksi, mutta me voidaan nyt uudestaan puhua näköjään. Eli vai puhutaanko me ollenkaan mitään? Mikä on hätänä? Näytät distressediltä. Hitto, ton sanan mun kyllä pitäisi osata. Mut ei jumiututa siihen. Kyllä varmasti yli puolet kuitenkin tietää, mitä se tarkoittaa. Mäkin periaatteessa tiedän, mä nyt vaan unohdin sen ja toi ei ole tekosyy. Phoenix vaan ajattelee nyt tässä ja tuijottaa Red Whitea, joka on periaatteessa paljon järkevämpää kuin puhua hänen kanssaan, koska hän ei kuitenkaan sano mitään järkevää. Lopeta. Sinun kuuma katseesi antaa minulle, joku pistää minut kananiholle. Blackmail. Jos mä Phoenix nyt puhuisi jotain. Ei ole mitään pointtia kysyä häneltä mitään tällaista. Eli siis niin. Phoenixia näköjään ei huvita puhua hänen kanssaan vaan. Mikä hätänä? Onko jotain minun naamassani? Joo, no sun naamas tässä on vikana kyllä. Ei siinä muuta. Mutta kyllä. Siellä on minun silmäni, minun nenäni ja minun suuni. Mutta tietenkin, minä olen Jästi. Ja Virt, my friend. Taas tällaista ylisivistynyttä soopaa. Kosmopoliittinen huumorintaju. Joo, turpa kiinni ja nyt! Tätä! Meidän pitäisi käyttää oikeudenkäynnissä häntä vastaan. Mutta koska me emme voi tehdä muutakaan. Kappas vaan tuli timantti tässä asussa kiinni.
joo, okei. Okay. Mä en kiinnittänyt vaan aiemmin huomiota siihen, mutta tähänkin taitaa olla joku tämmönen timanttisolmio. Niin. Joo. Voin vaikuttaa hitaalta, mutta nyt vasta kiinnitin kunnolla huomiota siihen. En mä jaksa tätä äijää muutenkaan kattoo, mutta näytetään newspaper clippingi. Se voi olla vähän riskialtista sillä, että kun meidän pitäis vasta näyttää ehkä oikeudenkäynnissä, mutta ei tietää, että meillä on tää newspaper clipping. Toivottavasti se ei kuitenkaan haittaa mitään. Herra White, näetkö tämän? Meinas tulla röyhtäisy. Joo, okei. Se on artikkeli, joka kertoo poliitikon itsemurhasta. Ja hän... jotain blä blä blä. Sitten... Word got leaked into press, eli siis tietovuoti lehdistöön. Ja sitten hän otti oman elämänsä, eli siis tapoi itsensä. Teki itsarin. Ja miten tämä liittyy minuun? Tai siis miten tämä vaivaa minua? Löysin tämän Mian toimistosta. Neiti Mia. Hänellä oli arkisto täynnä tällaisia artikkeleita. Ja yksi niissä, tai siis... jokaisella niistä niin oli tää White kirjoitettuna. Niinhän se oli. Herra White. Tiedän, että sinä teit tämän poliitikolle koska... sinä vakoilit häntä! Pistetään vaihteeksi vaikka... oikea vaihtoehto. Et mitä pitäisikin pistää, koska se on kyllä tää. Sinä kiristit häntä. Musta kirje? No ei, kun kiristäminen. Et vain häntä kuitenkaan. Vaan teit myös sen sadoille muille. Liityit näihin kaikkiin itsemurhakeisseihin, joita Mia tutki. Tämä yhtiö on rakennettu mustiin kirjeisiin. Ei, vaan tämä yhtiö on rakennettu... helvetti sentään, mitä mä nyt unohdin ton sanan. Kiristyksen päälle silleen. En mä oikein järkevämpää suomennosta siitä saa. Mutta siis mitä Phoenix tarkoittaa tuolla on se, että toi periaatteessa elää sillä, että se kiristää muita ja saa niitä rahaa ja niin sitten tappaa itteensä se seurauksena. What a bizarre accusation. Mikä outo syytös. Herra Wrong. Mitä sinun pitäisi tehdä nyt? Tutkia minut? Ei, en usko. Sinun pitäisi etsiä se, joka tappoi rouva Mian. Interphone? Näköjään toimistopuhelin tai jotain. Herra Wrong on lähdössä nyt. Kyllä, herra. Lähetän jonkun saman tien. Hetkinen. You're right, you're wrong. You're wrong! Olet aivan väärässä, herra White. Eikös... come on! En mä nyt itelläni sitä sano. Herra White siis. Anteeksi. Mitä minun pitäisi nyt tehdä on lähteä sinun perääsi. Mitä sinä oikein selität? Mia oli sinun perässäsi. Hän piti arkistoja. Ja tästä syystä... Evil May salakuunteli häntä. Sitten... Mia murhattiin. Ja kaikki tiedostot katosivat mystisesti. Tai dokumentit, ihan sama. Joten, kukaskohan se syypää sitten mahtaa olla? Jopa lapsi keksisi sen. Herra White, sinä teit sen! Osoittava sormi. Te ette nyt kuitenkaan näe sitä, koska mä en kuvaa webkameralla itteeni.